Meillä on tänään päivän päätös vähän erilainen yleensä. Viime vuonna, kun olin täällä, niin yritin vetää tämän päivän antia yhteen, mutta meillä on tänään parempi päivän yhteen vetäjä. Eli Sanni Purhonen on luvannut lausua runon ja sillä me päätetään tämä päivä. Ja jo jo ennen sitä muistutan, että huomen aamulla kello yhdeksän sama paikka, pysykää kanavalla. Päivät jatkuvat. Hyvää ohjelmaa huomennakin. Ole hyvä, Sanni, sitten kun mikki on kohdalla. Joo, kaikki, kaikki on paineet paikalta. Ei siis, ehdin toivoa, mutta siis... Tämä on nyt vähän tällainen tällainen satutätituoli, mutta tähän sopii tähän ihan hyvin. Siis, siis, lupaan, että tämä ei kestä kauan, pääsette pian pois, koska vaikka tässä on paljon kirjoitettu, niin tämä on kaikki käsin kirjoitettu ja tyyliin kaksi sanaa rivillä, eli oikeasti tässä ei ole niin paljon, niin paljon tekstiä, mutta siis sen verran taustaksi, että kun minua pyydettiin tänne, ja mietin, että mun omat runothan on vähän sellaista, ranteet auki kamaa, ettei se nyt oikein tänne sovi, ja, ja sitten, sitten sanottiin, että, että no saat tehdä ihan mitä haluat. Ja se nyt on tietysti aika houkuttelevaa, vaikka tämä onkin, vaikka tää onkin runoilijalle tämmönen, tai runoilijana tämmöinen epätyypillinen foorumi, että muuten ehkä ihan tuttu foorumi ja tuttuja ihmisiä, mutta kuitenkin. Niin, niin mä nyt sitten vaan kirjoitin tässä niin näiden puheenvuorojen aikana, mitä tuli mieleen. Eli tässä ei ole nyt mitään laatuta, että sitten, sitten kenellekään enkä, enkä, ota valituksia vastaan. Tässä tota, et luultavasti näkyy se, kun mua alkaa väsyttää loppua kohti ja sitten rupeaa tulemaan, tulemaan vähän riimejä, kun tota väsyttää, mutta on aivan vapaata assosiaatiota, että ei ole ollut pyrkimystä loukata kesän henkilökohtaisesti. Joo. Lainsäädäntö ei koskaan riitä. Vammaiset on tuotu takariviin. Tuolirivistön välistä kulkee tie lavalle. Se avautuu kuin punainen meri. Sauvoja kolistellaan. Olemme valmiit mukauttamaan maailmamme sinua varten, mutta kysyikö kukaan, haluanko minä mukautua maailmaan? Ihminen on sosiaalinen eläin. Ihminen on kuluerä. Ihminen on toivotonta sähkökäyrää, synapseja, jotka eivät ulotu mihinkään. Ihminen tavoittelee etuaan. Ihmisen tarvitsee vain ottaa juna, ellei hissi mene rikki tai ovia suljeta. Minä tarjoan työtä lääkäreille. Minä tarjoan työtä taksikuskeille. Minä tarjoan työtä lakimiehille, minä tarjoan työtä sosiaalitädeille, äitiparalleni minä vasta työtä tarjoankin. Olen oikea yhden työvoimatoimisto. Minun pitäisi, pitäisi saada jokin palkinto. Yleisesti ottaen haluan, että minua kohdellaan subjektina. Joskus varmaan haluan tulla kohdelluksi objektina. Mutta siitä alusta ei kannata puhua julkisella foorumilla. Ko, ko, koska tänne tulee ensimmäinen vammainen puhuja? No, ei se näy päälle päin kaikista. Haluaisin kovasti uskoa yksilöllisyyteeni ja erityisyyteeni. Mutta yhteiskunnassa on niin paljon helpompi uskoa olevansa kasa kuolevaa ihoa. Sellaisena menen kesän, Kelan luukulle. Vedän päälleni takin, jonka selkään on kirjoitettu vaikea asiakas, eikä virkailija oikeastaan näe minua tässä vaikean asiakkaan roolissani, sillä olen, olen kulunut vain ohuemmaksi ja iho pitää lakaista lattialta. Minusta on kiinnostavampaa tavata huoneellinen erilaisia ihmisiä kuin samanlaisia, jotka keskustelevat erilaisuuteen sopeutumisesta asenne ei maksa mitään, paitsi jos potkaiset poliisia. <coughs> <coughs> Saittekin selvää näistä? Taas minua pitää kohdella subjektina. Tärkeintä on tunne, tärkeintä on empatia. Uupumista voidaan ennaltaehkäistä. Jännetupin tulehdus voidaan ennakoida. Olen ongelma, ongelman omistaja. Enpä tuota ennen ajatellutkaan. Paljonkohan saisin ongelmistani panttilainaamossa? Rakkaudettomuuden kokemus voi vaurioittaa ihmistä. Tipun tyhjään järjestelmän aukoista. Jos alhaalla sosiaalityöntekijöiden lauma on virittänyt minulle verkon, panostan mieluummin siipien kasvattamiseen. Vastakka vastakkainasettelujen aika ei ole ohi. Vastakkainasettelu jatkuu ja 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 jatkuu. Kahvihuoneessa jaetaan päivittäiset juorut ja epäonnistumisen kokemus. Nyt ryhdy, ryhdymme puhumaan utopioista. Kysymys ei ole rahasta. Aina on kysymys rahasta, vallasta ja mielivallasta. Jos vapaata maailmaa voi johtaa Donald Trump, rahaa ei kannata unohtaa. Öh. Viranomainen tulee kotiin piil piilotan arvoisineet ja suojaan sähköjohdot. <tos> <tos> Miten kohtaamisesta saisi rennomman? <coughs> Ensin pitäisi muuttaa Suomesta pois. <coughs> olla, olla auki auki maailmalle, oikeasti napitettuna leukaan asti alasti vain saunassa. Vuosisadan innovaatio vammaisilla on osaamista valjastetaan vammaisten valtava osaaminen käyttöön heti huomenna. Runous koostuu osittain fiktiivisista lauseista, kuten YK-sopimus ratifioidaan aivan pian. Palveluja parannetaan joiltakin osin, siihen asti, kun olet vanha, eikä kukaan välitä, ei se haittaa. Voin kertoa salaisuuden kukaan ei välitä nytkään. On myös hyvin todennäköistä, että et elä vanhaksi saakka, eli oikeastaan ei ole hätää, koska, koska tahansa voit jäädä junan alle. Perusrakenteet romahtavat päällesi, mutta sinulla on oikeus tietää oikeutesi. Perustavat perusturvatut perustuslain oikeudet, joihin ankkuroit itsesi pykäläviidakossa. Oikeus katua, kaatua katuun tuen pettäessä alta vain ojassa maatissa sinä et tähtiin. Näkökulmasta riippuen hoitosuunnitelmaa voidaan kutsua lopulliseksi ratkaisuksi. Kannattaa valita tuhkaus, niin sopii paremmin sukuhautaan. Kaikilla meillä on jokin loppusijoituspaikka. Näkökulmasta riippuen koti voi olla vankila. A niin kuin aikuisten aapinen, O niin kuin osallisuus. Yksi vaihtoehto on muuttaa pehmustettuun huoneeseen, siinä säästää huonekalukuluissa. Uutisista hyvää iltaa. Vammaislainsäädäntötiedotus. Luvassa kiristyvä ilmapiiri, ohutta yläpilveä. On hyvä sää etsiä säästöjä sammaloituvien kivien alta. Jossain metsän sydämessä, vanhan ikihongan vieressä, suohon uponut sähköpyörätuoli on vielä nouseva lakiuudistuksen voimasta ja metsikön kanssa yhdeksi muuttunut vammainen menninkäinen vaatii subjektiuttaan. Kukaan ei oikein tiedä menninkäisen ikää, joten sen oikeuksia on vaikea purkaa kunnan suuressa viisaudessa. E eikö, e eikö aiemmin sanottu, että tässä ei ole kyse rahasta? Iäkkään väestön määrää ei vain ole varaa kasvattaa. Ehkäpä luonnollista poistumaa voisi jotenkin jouduttaa. Määrärahat, määrärahat tiukkenevat, ihmisryhmät niukkenevat. Oliko jollain vielä jotain asiaa? Ei kukaan tätä enää jaksa. Nuoret haluavat pois kotoa ja minä haluan kotiin käpertyä sikiöasentoon, sohvan nurkkaan. Ja kun joku kysyy, mikä hätänä, sanon, että kaikki tämä terveys ja hyvinvointi oli minulle liikaa. Eikä tämä tähän lopu, vaikka kaikki loppuu joskus, syytä olla optimisti. Toimintakykyisiä mitotaan vielä luudin näytteellä. Ei se paljon satu ja tulos on jossain nollan alapuolella. Ehkä valitsin väärän mittarin, miksi kukaan haluaa mitään tietoa. Lopuksi vielä asiakkaan ääni huuto tyhjyyteen erämaassa. Jossain maaseudulla pieni punahilkka lähti viemään mummolle korja. Tilasi taksin, taksi ei tullut eikä bussissa matala lattia. Tiedämme lopputuloksen. Susihan söi sen poloisen. Mutta jonkun toisen tarina on onnellisempi ja onnelliseen loppuun on parempi päättää sekavat merkintäni. Pois. Pois. Poistunko takavasemmalle? Tähän ei voi mitään muuta Nyt. sanoa kuin kiitos Sanni. Tavataan huomenna.